Me pääsimme viime kerralla 7. luvun loppuun, jossa Paavali vastaa tuohon epätoivoiselta kuulostavaan kysymykseensä: minä kurja ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista? Se oli aika epätoivoinen kysymys. Ja me totesimme, että Paavalin kuvaus omasta tilastaan, jos nyt hänen minä-sanansa on ymmärrettävä kirjaimellisesti, tai yleensä ihmisen tilasta, on herättänyt monenlaisia tulkintoja. Jotkut katsovat, että Paavalin kuvaus tästä turmeltuneesta, synnin orjaksi myydystä ihmisestä, jota hän siellä 14. jakeessa 7. lukua kuvailee, sopii vain sellaiseen ihmisen, joka ei ole vielä kääntynyt, eikä päässyt elävään Kristusyhteyteen. Mutta toiset taas ovat sitä mieltä, että kääntymättömästä ja Kristuksen ulkopuolella olevasta ihmisestä ei voitaisi sanoa, niin kuin Paavali tässä sanoo tästä itsestään, että hän haluaa tehdä hyvää ja että hän sisimmässään iloiten hyväksyy Jumalan lain, niin kuin me luimme. Ja vielä vähemmän voitaisiin ajatella, että kääntymätön ihminen päätyisi niihin sanoihin, jotka luimme sieltä viimeisestä jakeesta. Luetaan se nyt vielä uudelleen kertauksen vuoksi. Kiitos Jumalalle, Herramme Jeesuksen Kristuksen tähden. Niin minun sisimpäni noudattaa Jumalan lakia, mutta turmeltunut luontoni synnin lakia. Tuskin kääntymätön ihminen huudahtaisi tällä tavalla. Ja voidaan kysyä kuitenkin, eikö tämä sittenkin ole kristityn, Jumalaa ylistävän ja hänen lakiaan kunnioittavan ihmisen huutoa? Vai mitä ajattelet? Vai pitäisikö kristityn sittenkin pystyä parempaan? Tämähän on se kysymys nyt, johon me viime kerralla jäimme. Pitäisikö todellisen kristityn sanoa toisin kuin mitä Paavali sanoi? Että pitäisikö hän sanoa näin, että sekä minun sisimpäni että myös turmeltunut, mutta nyt uudistunut luontoni noudattaa Jumalan tahtoa ja Jumalan lakia, eikä synnillä ole enää mitään sijaa eikä vaikutusta elämässäni? Pitäisikö näin kristityn sanoa? Ennen kuin teemme lopullisia johtopäätöksiä, meidän kannattaa jatkaa Paavalin kirjeen lukemista. Paavali ei nimittäin vielä lopettanut. 8. luku jatkaa siitä, mihin 7. luku lopetti. Ja 8. luvun ensimmäisessä jakeessa esiintyvä sana siis, huomaatte sen pienen sanan, se osoittaa, että se mitä jatkossa seuraa, perustuu juuri siihen, mitä edellä on todettu. Mikään kadotustuomio ei siis kohtaa niitä, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Hengen laki, joka antaa elämän Kristuksen Jeesuksen yhteydessä, on näet vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Jumala teki sen, mihin laki ei pystynyt, koska se oli ihmisen turmeltuneen luonnon vuoksi voimaton. Syntien sovittamiseksi hän lähetti tänne oman poikansa syntisten ihmisten kaltaisena. Näin hän tuomitsi ihmisessä ihmisten synnin, jotta meissä, jotka elämme hengen emmekä lihamme mukaista elämää, toteutuisi lain vaatima vanhurskaus. Lihan mukaan elävillä on lihan mukaiset pyrkimykset, hengen mukaan elävillä hengen mukaiset. Lihan pyrkimykset tuottavat kuoleman, hengen pyrkimykset elämän ja rauhan. Lihan pyrkimykset sotivat Jumalaa vastaan, sillä ne eivät alistu Jumalan lakiin eivätkä voikkaan alistua. Ne, jotka elävät turmeltuneen luontonsa mukaisesti, eivät voi olla Jumalalle mieleen. Pysähdytään tähän. Tässä Paavali jatkaa vastaustaan tuohon kysymyksensä, kuka pelastaa. Hänen välitön huudahduksensa, kiitos Jumalalle, Herramme Jeesuksen Kristuksen tähden. Se oli jo viittaus tähän vastaukseen, mutta se ei sanonut kaikkea. Oikeastaan se ei ollut vielä varsinainen vastaus. Kiitos Jumalalle, Jeesus pelastaa. Hän ei sanonut näin. Varsinainen vastaus kysymykseen tulee 8. luvussa. Mikään kadotustuomio ei siis kohtaa niitä, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa.
Tässä tämä siis viittaa juuri edellä esitettyyn. Ei vain tuohon 7. luvun loppuun, vaan etenkin 6. lukuun, jonka me tutkimme jo viime kerralla myöskin siinä alussa. Siinähän kerrotaan, miten me kasteessa olemme uskossa samastuneet Jeesukseen, hänen kuolemansa ja hänen ylösnousemukseensa. Ja kun me olemme Kristuksessa, me olemme jo kärsineet synnin rangaistuksen, kuoleman, ja päässeet osallisiksi ikuisesta elämästä hänen ylösnousemuksensa perusteella. Näinhän me siellä opimme. Muistammehan vielä, miten 6. luku päättyy. Katsokaanpa. Synnin palkka on kuolema. Siinä on tämä kuoleman ruumis. Mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme. Siinä on tuo kiitos Jumalalle, Herramme Jeesuksen Kristuksen tähden. Sama asia tuli jo 6. luvun lopussa mainituksi, mihin 7. luvun lopussa päädytään. Toisin sanoen, kun Paavali on kuvannut tässä 7. luvussa ihmisen tilan sellaisena kuin se on itsessään, siis ihminen itsessään, uudisti syntyneelläkin kristityllä, kuten Paavalilla. Hän palaa takaisin siihen, mitä hän on jo ennen 7. lukua opettanut, nimittäin, että pelastus on vain Kristuksessa. Se ei perustu lakiin, vaan se perustuu armoon. Ja tämä Paavalin opetus pitää paikkansa myös 7. luvussa. Ja siksi apostoli muistuttaa lukijoitaan siitä, mitä hän on heille jo aikaisemmin kirjassaan yrittänyt korostaa, nimittäin, että mikään kadotustuomio ei siis kohtaa niitä, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Ja nyt välittömästi tämän jälkeen, kun hän tämän ensimmäisen lauseen on sanonut, niin hän alkaa puhua hengestä, hengenlaista, hengen mukaan elettävästä uudesta elämästä, johon hän jo 7. luvun 6. jakeessa viittasi. Muuten kannattaa huomata, että tuo jae, tuo 7 ja 6, se on ainoa kohta koko 7. luvussa, jossa Paavali mainitsee hengen. Koko luvussa on vain yhden kerran mainittu henki. Mutta 8. luvussa henki mainitaan parikymmentä kertaa. Siinä on mielenkiintoinen ero. Ja sitten kannattaa myös huomata se, että Paavali käyttää 7. luvussa sanaa minä eri muodoissaan 40 kertaa. Vanhassa käännöksessä se on tasa 40, mutta uudemmassa se on näillä suomen kielen tavoilla sisällytetty siihen verbiin, niin ettei siellä ole aina sanottu minä olen. Kun Suomessa riittää, että sanoo olen, vaikka ettei tarvitse minä sanoa siinä. Mutta se alkutekstissä ja tässä varsinaisessa merkityksessään esiintyy 40 kertaa minä. Mutta 8. luvussa, montako kertaa siellä, onko kukaan laskenut, minä esiintyy? Kaksi kertaa vanhassa käännöksessä ja yhden ainoan kerran uudessa käännöksessä, koska siellä on taas tämä jakessa 38, se on siellä sanottu vaan olen, eikä minä olen. No niin, siis vain kerran tai kaksi. Mutta katsotaanpas nyt uudelleen, mitä Paavali oikein kirjoittaa. Toinen jae. Hengen laki, joka antaa elämän Kristuksen Jeesuksen yhteydessä. Vanhassa käännöksessä sanotaan Kristuksessa, Jeesuksessa, on näet vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Mitä nyt merkitsee tämä synnin ja kuoleman laki? Se on laki, joka säätää, että synnin palkka on kuolema. Synti johtaa kuolemaan. Se on yhtä kumoamaton kuin painovoimalaki. Painovoimalaki sanoo, että jos minä pudotan kynän kädestä, niin se putoaa lattialle. Se on painovoimalaki. Tämä on synnin ja kuoleman laki, joka merkitsee sitä, että jos me teemme syntiä, niin meidän on kuoltava. Ja tästä laista meidät voi vapauttaa ainoastaan armo, Jumalan armo. Armo, josta me osallistumme Jeesuksessa Kristuksessa. Eli Jeesuksen Kristuksen yhteydessä.
Se on hengen laki. Ja sitten jae 3. Jumala teki sen, mihin laki ei pystynyt, koska se oli ihmisen turmeltuneen luonnon vuoksi voimaton. Tässä on kysymys Jumalan omasta laista. Vaikka se on pyhä, vanhurskas ja hyvä, niin kuin Paavali kirjoitti, se ei pystynyt antamaan ihmiselle elämää, koska ihmisen luonto oli turmeltunut. Eikä ihminen näin ollen voinut täyttää lakia täydellisesti. Näinhän me opimme jo aivan alkuvaiheessa tässä, siellä kun tutkimme 2. ja 3. lukua. Ja Paavali sanoi 7. luvussa, käsky, jonka oli määrä antaa elämä, tuottikin minulle kuoleman. Se oli voimaton. Se ei pystynytkään tekemään tehtäväänsä. Minkä takia? Oliko laissa vika? Ei vaan ihmisessä. Meidän turmeltunut luontomme teki tenän niin, että laki ei pystynyt toimimaan. No miten sitten päästiin kuolemasta elämään? Paavali sanoo, Jumala teki sen, mihin laki ei pystynyt. Mitä Jumala teki? 3. jae. Syntien sovittamiseksi hän lähetti tänne oman poikansa, syntisten ihmisten kaltaisena. Näin hän tuomitsi ihmisessä ihmisten synnin. No tässä ei ole varsinaisesti mitään uutta. Paavali on jo aiemmin puhunut siitä, että Jumala antoi Kristuksen kuolla meidän syntiemme tähden. Hän kirjoitti jo 4. luvussa, 4. luvun lopussa tällä tavalla. Mutta uutta tässä on kuitenkin. Tässä on uutta se, että Paavali mainitsee Jeesuksen olleen syntisen ihmisen kaltainen. Mitä se merkitsee? Se ei voi merkitä sitä, että Jeesus olisi ollut syntinen. Se ei voi merkitä sitä, koska Raamattu selvästi kieltää tämän mahdollisuuden. Mutta vaikka hänessä ei ollut vähäisintäkään syntiä, vähäisintäkään synnin tahraa, niin hän tuli meidän kaltaiseksemme siten, että hän osallistui meidän kärsimyksistämme, meidän kiusauksistamme ja lopulta hän kärsi meidän edestämme kuoleman, synnin palkan. Paavali sanoo toisella, 2. korinttolaiskirjeessä luvussa 5.21, että Jumala teki hänet meidän tähtemme synniksi suorastaan. Eli siirsi häneen kaikki meidän syntimme, jotta me hänessä saisimme Jumalan vanhurskauden. Tämän siis Jumala teki. Ja näin hän tuomitsi ihmisessä ihmisten synnin. Synti tuomittiin ihmisessä, ja siksi Jeesuksen oli tultava syntisen ihmisen kaltaiseksi, jotta synti voitiin tuomita. Hänet tehtiin synniksi lopulta, vaikka hän ei ollut syntiä tehnyt. Ja sitten 4. jae, jotta meissä, jotka elämme hengen emmekä lihamme mukaista elämää, toteutuisi lain vaatima vanhurskaus. Nyt tulemme mielenkiintoiseen kohtaan. Seuraavissa jakeissa, jotka me jo äsken luimme, Paavali kuvailee lihan mukaan elävien ja hengen mukaan elävien eroa. Ja mikä se ero oli? Edellisillä on lihan mukaiset pyrkimykset, eli lihan mieli, niin kuin nämä vanha käännöksemme sanoo. Jälkimmäisellä taas hengen mukaiset pyrkimykset, hengen mieli. Ja 7. luvussa kuvatulla henkilöllä itse asiassa oli hengen mukaiset pyrkimykset. Se on mielenkiintoista panna merkille nyt rinnastaa 7. luvun minää, sitä, joka kertoo siellä, mitä hän on. Se saattaa kuulostaa vähän oudolta väitteeltä, mutta mitä Paavali sanoi itsestään 7. luvussa? Eikö hän sanonut, että tahtoisin kyllä tehdä oikein? Eikö se ole hyvä pyrkimys? Haluan tehdä hyvää, jakeessa 21. Ja jakeessa 22 hän sanoi, että sisimmässäni iloiten hyväksyn Jumalan lain. Eikö se ole hengen mielenmukainen pyrkimys? Ja mitä hän sanoi jakeessa 25, sisimpäni noudattaa Jumalan lakia. Lihanmukaiset pyrkimykset ovat ihan päinvastaisia. Mutta luetaanpa eteenpäin 9. jakeesta. Te ette kuitenkaan elä oman luontonne, vaan hengen alaisina, jos kerran Jumalan henki asuu
teissä. Mutta se, jolla ei ole Kristuksen henkeä, ei ole hänen omansa. Jos Kristus on teissä, teidän ruumiinne tosin on kuollut synnin vuoksi, mutta henki luo elämää, koska teidät on tehty vanhurskaiksi. Jos siis teissä asuu Jumalan henki, hänen, joka herätti Jeesuksen kuolleista, niin hän, joka herätti Kristuksen kuolleista, on tekevä eläviksi myös teidän kuolevaiset ruumiinne, teissä asuvan henkensä voimalla. Pysähdytään tähän. Huomasitteko, mitä Paavali sanoi tässä Rooman kristityille? Te ette elä oman luontonne, vaan hengen alaisina. Millainen oli Rooman seurakunnan kristittyjen oma luonto? Se oli turmeltunut. Mutta he eivät eläneetkään sen alaisina, vaan hengen. Hengen alaisina. Voiko Kristus asua kristityssä, jolla on turmeltunut luonto? Kyllähän voi. Ja juuri siksi kristitty voi vastustaa turmeltunutta luontoaan ja elää hengen alaisena, niin ettei hän elä sen turmeltuneen luontonsa mukaisesti. Siinähän se ero juuri on. Teidän ruumiinne on tosin kuollut synnin vuoksi. Jakessa 11 me luimme. Eli teidän ruumiinne on kuolevainen, mutta henki luo elämää, koska teidät on tehty vanhurskaiksi. Armosta, uskon kautta, Kristuksen tähden. Ja sitten Paavali jatkaa. Jakesta 12. Meillä on siis velvollisuuksia, veljet, mutta ei itsekästä luontoamme kohtaan. Ei meidän pidä elää sen mukaan. Jos elätte luontonne mukaan, te kuolette. Mutta jos hengen avulla kuoletatte syntiset tekonne, te saatte elää. Kaikki, joita Jumalan henki johtaa, ovat Jumalan lapsia. Te ette ole saaneet orjuuden henkeä, joka saattaisi teidät jälleen pelon valtaan. Olette saaneet hengen, joka antaa meille lapsen oikeuden. Ja niin me huudamme, Abba, Isä. Henki itse todistaa yhdessä meidän henkemme kanssa, että olemme Jumalan lapsia. Mutta jos olemme lapsia, olemme myös perillisiä. Jumalan perillisiä yhdessä Kristuksen kanssa. Jos kerran kärsimme yhdessä Kristuksen kanssa, pääsemme myös osallisiksi samasta kirkkaudesta kuin hän. Mitä me tästä opimme? Onko kristityllä itsekäs luonto? Mitä ajattelet? Voiko kristityllä olla itsekäs luonto? Paavalin mukaan kyllä. Hänellä on itsekäs, turmeltunut luonto, mutta hänen ei pidä elää sen mukaan. Näinhän Paavali tässä sanoi, juuri Rooman kristitylle. Mitä tapahtuu, jos me elämme turmeltuneen luontomme mukaan? Me kuolemme. Mutta kuka auttaa meitä voittamaan tämän turmeltuneen luontomme pyrkimykset? Paavali vastaa, henki. Tuo henki opettaa meitä huutamaan Abba. Mitä se Abba tarkoittaa? Se on isä, se on aramean kieltä. Se oli sellainen lempinimitys isästä, niin kuin meillä suomen kielessäkin on. Me olemme perillisiä. Ja koska meillä on isä, me olemme hänen lapsiaan. Ja silloin me olemme perillisiä yhdessä Kristuksen kanssa. Me saamme periä kaiken, minkä Kristuskin perii. Pääsemme osallisiksi samasta kirkkaudesta kuin hän. Ketkä pääsevät? Nekö, joista on tullut synnittömiä tässä ajassa? Joilla ei enää ole turmeltunutta luontoa eikä itsekästä luontoa. Niillekö tämä perintö luvataan ainoastaan? Ei, vaan ne, jotka on tehty vanhurskaiksi Kristuksessa Jeesuksessa. Jolle Kristuksen vanhurskaus on luettu heidän hyväksensä, heidän turmeltuneesta luonnostaan huolimatta. Ja nyt Paavali alkaa kuvailla tuon perinnön kirkkautta tarkemmin. Minä päättelen, etteivät nykyisen ajan kärsimykset ole mitään sen kirkkauden rinnalla,
joka vielä on ilmestyvä ja tuleva osaksemme. Koko luomakunta odottaa hartaasti Jumalan lasten ilmestymistä. Kaiken luodun on täytynyt taipua katoavaisuuden alaisuuteen, ei omasta tahdostaan, vaan hänen, joka sen on alistanut. Luomakunnalla on kuitenkin toivo, että myös se pääsee kerran katoavaisuuden orjuudesta Jumalan lasten vapauteen ja kirkkauteen. Me tiedämme, että koko luomakunta yhä huokaa ja vaikeroi synnytystuskissa. Eikä vain luomakunta, vaan myös me, jotka olemme ensi lahjana saaneet omaksemme hengen, huokailemme odottaessamme Jumalan lapseksi pääsemistä, ruumiimme lunastamista vapaaksi. Meidät on pelastettu, se on varma toivomme, mutta toivo, jonka jo näkee täyttyneen, ei enää ole toivo. Kukapa toivoo sellaista, minkä jo näkee? Jos taas toivomme jotakin, mitä emme näe, me myös odotamme sitä kärsivällisesti. Pysähdytäänpä tähän hetkeksi. Me havaitsemme tästä Paavalin esityksestä ensinnäkin sen, että tämä kirkkaus, jonka hän mainitsee, se ei ole vielä tässä nyt meidän edessämme, vaan se on edessä päin. Vielä ei kirkkaus ole tullut Jumalan lasten osaksi, vaan pikemminkin kärsimys. Me olemme yhä katoavaisuuden alaisuudessa. Mutta tätä me emme tahtoisi aina tunnustaa, emmekä hyväksyä. Siksi niin sanottu menestysteologiakin on saavuttanut menestystä kristittyjen keskuudessa, jonka mukaan kaikki pitäisi olla hyvin, ja kaikkien pitäisi olla terveitä ja iloisia, ja ei mitään missään kohdassa vaivaa, koska kaikki on jo nyt tässä meidän käsillämme. Mutta Paavali ei opeta tällaista. Kumma kyllä. Paavali ei näytä tuntevan menestysteologiaa ollenkaan. Hän sanoi, että koko luomakunta yhä huokaa. Mutta ei vain muu luomakunta, vaan kuka myöskin. Vaan myös me. Huomaatteko, hän kytkee itsensäkin tähän, ja tietysti Rooman kristityt ja kaikki, jotka lukevat, meidätkin, jotka olemme täällä. Mutta vaan myös me, jotka olemme ensi lahjana saaneet omaksemme hengen. Huokailemme. Odottaessamme Jumalan lapseksi pääsemistä, ruumiimme lunastamista vapaaksi. Nyt ellei tämä olisi Paavalin kirjoitusta, niin tällaisen opettaja saatettaisiin joissakin piireissä syyttää harhaoppisuudesta. Tai ainakin kovin heikosta kristillisyydestä. Kylläpä hänellä on heikko käsitys siitä, mitä kristillinen elämä on. Puhu vaan huokaille. Ei kai hengen saaneen sovi enää huokailla. Ei kai Jumalan lapsen enää tarvitse odottaa Jumalan lapseksi pääsemistä. Ei kai pelastetun Jumalan lapsen enää tarvitse odottaa ruumiinsa lunastamista vapaaksi. Eivätkö kaikki tosi kristityt ole jo täysin vapaita? Mitä Paavali tähän sanoisi? No hän sanoi näin, mitä, niin kuin äsken jo luimme. Meidät on pelastettu. Se on varma toivomme, hän sanoo. Mutta samaan hengenvetoon hän toteaa, ettei pelastuksemme ole vielä täyttynyt. Toivo, jonka jo näkee täyttyneen, ei enää ole toivo, hän sanoo. Kukapa toivoo sellaista, minkä jo näkee? Toivossa te olette pelastetut, hän sanoo vanhan käännöksen mukaan. Jos me Paavalilta kysytään, oletko sinä pelastunut? Niin hän sanoo, että kyllä, minä olen toivossa pelastunut. Me olemme pelastetut myöskin uskossa, mutta emme vielä näe sitä. Siksi me odotamme sitä kärsivällisesti. Me odotamme, ja nimenomaan hengen mukaan elävä kristitty odottaa kärsivällisesti aikaa, jolloin hän pääsee eroon tästä kuoleman ruumiistaan, Jumalan lasten täydelliseen vapauteen. Huomaatteko, miten Paavali on sopusointunut itsensä kanssa? Hän kehittää tätä omaa teologiansa, tätä odottamisen ja toivon
teologiaa ja uskon teologiaa. Hän kehittää sitä johdonmukaisesti. Hengen mukaan elävä kristitty jopa tunnustaa olevansa itsessään heikko. Mutta hän kiittää Jumalaa, Herran Jeesuksen Kristuksen täydellisestä voimasta. Kristus ei ole heikko, mutta me olemme heikkoja. Jakeesta 26. Myös henki auttaa meitä, jotka olemme heikkoja. Emmehän tiedä, miten meidän tulisi rukoilla, että rukoilisimme oikein. Henki itse kuitenkin puhuu meidän puolestamme sanattomin huokauksin. Ja hän, joka tutkii sydämet, tietää, mitä henki tarkoittaa, sillä henki puhuu Jumalan tahdon mukaisesti pyhien puolesta. Ovatko 7. luvun kristityt heikkoja, mutta 8. luvun kristityt väkeviä? Me huomaamme, että kristityt ovat heikkoja molemmissa luvuissa. Eikö niin? Mutta henki on väkevä ja henki auttaa meitä. Se auttaa 7. luvun kristittyjä ja 8. luvun kristittyjä. Luulisi, että tässä hengen työtä korostavassa luvussa Paavali esittäisi kristityt edes niin kehittyneinä, että he osaisivat edes rukoilla, ainakin rukoilla oikein. Luulisi, että se on se, aivan se alkeiskysymys. Mutta ei. Hän sanoi, emme hän tiedä, miten meidän tulisi rukoilla. Mutta henki tulee tässäkin avuksi. Mutta huomatkaa, ei niin, että me hengen voimassa esittäisimme ihmeellisiä rukouksia, joita muutkin saisivat ihailla ja ihmetellä. Ei, vaan henki itse puhuu meidän puolestamme sanattomin huokauksen. Eikö ole ihmeellistä? Ei edes henki pidä suurta ääntä meidän puolestamme. Jumala kuulee hengen sanattomankin huokauksen. Hän kuulee myöskin meidän huokauksemme. Mutta kun me emme osaa edes huota oikein, niin henki huokailee meidän puolestamme. Me tiedämme, että kaikki koituu niiden parhaaksi, jotka rakastavat Jumalaa ja jotka hän on suunnitelmansa mukaisesti kutsunut omikseen. Ne, jotka hän edeltä käsin on valinnut, hän on myös edeltä määrännyt oman poikansa kaltaisiksi, niin että hänen poikansa olisi esikoinen suuressa veljesjoukossa. Ne, jotka Jumala on edeltä määrännyt, hän on myös kutsunut. Ne, jotka hän on kutsunut, hän on myös tehnyt vanhurskaiksi. Ja niille, jotka hän on tehnyt vanhurskaiksi, hän on myös lahjoittanut kirkkautensa. Meidän voi olla vaikea käsittää ja edes uskoa sitä, että kaikki koituu niiden parhaaksi, jotka Jumalan rakastavat. Tämä on joskus vaikeaa elämässä. Mutta tässäkin on kysymys sellaisesta, mikä on nähtävissä vasta tulevaisuudessa. Emme me voi vielä välttämättä nähdä, että miten jokin vaikea kokemuksemme voisi koitua meidän parhaaksemme. Me olemme ymmällä. Mutta me näemme sen sitten, kun me saamme katsella asioita Jumalan kirkkauden valtakunnasta käsin. Siellä me näemme tarkemmin. Tässä puhuttiin myös edeltä määräämisestä. Se on sellainen erikoinen sana ja erikoisia oppeja on kehitelty näidenkin sanojen perustalta. Mutta nyt meidän on kuitenkin tärkeää huomata se, että Jumala ei ole ketään määrännyt kadotukseen. Eihän, ei ainakaan tämän tekstin mukaan. Ei missään Raamatussa sanota niin. Vaan pelastukseen. Hän tahtoi, että kaikki pelastuisivat. Ja eräässä mielessä voimme sanoa, että hän on kaikki määrännyt pelastukseen, mutta kaikki eivät tahdo totella hänen määräystään. Siksi hän valitsee vain ne, jotka kääntyvät ja tulevat hänen tykönsä. Heidät hän myös tekee vanhurskaaksi, eli vanhurskauttaa heidät. Ja heille hän lahjoittaa myöskin kirkkautensa. Kaikille, jotka noudattavat hänen määräystään ja tulevat hänen poikansa tykö.
ja alkavat katsoa häntä. Ja katselemalla häntä muuttuvat hänen poikansa kuvan kaltaiseksi. Ja nyt sitten tämän jälkeen Paavali ryhtyy päättämään esitystään ihmisen pelastumisesta. Ja tekemään johtopäätöksiä siitä, mitä hän on edellä esittänyt. Hän on esittänyt nyt jo todisteensa. Ja nyt on aika koota evankeliumin hyvät uutiset yhteen. Enää ei tarvita todisteluja. Ja siksi Paavali esittääkin yhteenvedon tähän astisesta kuin mahtavan runon muodossa. Jakeesta 31. Mitä voimme tästä päätellä? Jos Jumala on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Kun hän ei säästänyt omaa poikaansakaan, vaan antoi hänet kuolemaan kaikkien meidän puolestamme, kuinka hän ei lahjoittaisi poikansa mukana meille kaikkea muutakin? Kuka voi syyttää Jumalan valittuja? Jumala. Mutta hän voi julistaa vanhurskaaksi. Mutta hän julistaa vanhurskaaksi. Minä luin väärin. Ei ainoastaan voi, vaan hän julistaa vanhurskaaksi. Hän voisi kyllä syyttääkin, mutta hän ei tee sitä. Hän julistaa vanhurskaaksi. Ja sitten jatkamme eteenpäin. Jakeesta 34. Kuka voi tuomita kadotukseen? Kristus. Mutta hän on kuollut meidän tähtemme. Ja enemmänkin, hänet on herätetty kuolleista. Hän istuu Jumalan oikealla puolella ja rukoilee meidän puolestamme. Mikä voi erottaa meidät Kristuksen rakkaudesta? Tuska tai ahdistus? Vaino tai nälkä? Alastomuus, vaara tai miekka? On kirjoitettu, sinun tähtesi meitä surmataan kaiken aikaa. Meitä kohdellaan teuraslampaina. Mutta kaikissa näissä ahdingoissa meille antaa riemuvoiton hän, joka on meitä rakastanut. Jos Jumala on meidän puolellamme, me voitaisiin yhtä hyvin sanoa, kun Jumala on meidän puolellamme. Paholainen koettaa saada meidät uskomaan, että Jumala on meitä vastaan. Että hän on valmis heti rankaisemaan meitä ja lopuksi heittämään meidät kadotukseen, jos hän vaan löytää jonkin hyvän syyn, pienenkin syyn, vähänkin aihetta siihen. Mutta totuus onkin päinvastainen. Paholainen on meitä vastaan, mutta Jumala on meidän puolellamme. Me tiedämme sen siitä, että hän antoi oman poikansakin kuolemaan meidän puolesta. Siitä me tiedämme. Paholainen ei ole tehnyt tällaista, mutta Jumala on. Ja siksi Paavali päättelee, kuinka hän ei lahjoittaisi poikansa mukana kaikkea muutakin. Tämä osoittaa, että me voimme todella olla varmoja pelastuksestamme, jos vain pysymme Jeesuksen yhteydessä. Ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Jeesuksessa, Kristuksessa ovat. Kuka voi syyttää meitä? Saatana haluaisi syyttää. Mutta hänen syytöksensä kääntyvät häntä itseään vastaan. Hänhän meidät houkutteli puolelleen. Mutta nyt Jumala on meidän puolellamme, eikä saatana voi enää mitään. Ainoa, joka meitä nyt voisi syyttää, on Jumala itse. Mutta hänhän on julistanut meidät vanhurskaiksi. Hän olisi ristiriidassa itsensä kanssa, jos hän syyttäisi sellaista, jonka juuri on julistanut syyttömäksi. Huomatteko, Paavalin teologia on aika pitävää. Siihen ei pääse oikein käsiksi. Hän todistaa meille vielä tässä viimeisessä vaiheessa, että todellakin kukaan ei voi Jumalan lapsia enää tuomita kadotukseen. Hän kysyy kyllä, kuka voi tuomita kadotukseen. Kristus, vastaa Paavali. Kristus, hänelle hän annettiin tuomiovalta, mutta hän on kuollut meidän tähden. Että me emme joutuisi kadotukseen, vaan saisimme iankaikkisen elämän. Hänkö tuomitsisi meidät kadotukseen? Meidän tuomarimme ja puolustajamme rakastaa meitä. Tämä on Paavalin loppuyhteenveto. Mikä voisi erottaa meidät hänen rakkaudestaan? Ei mikään. Ei edes miekka. Sillä vaikka meitä surmattaisiin, niin kuin onkin surmattu, kautta aikojen Jumalan lapsia, Kristus, joka on meitä rakastanut, antaa meille kaikissa ahdingoissa riemuvoiton.
Paavali oli varma Kristuksen ansaitsemasta pelastuksesta, ja hän haluaisi meidänkin yhtyvän hänen loppupäätelmäänsä, joka kuuluu näin. Olen varma siitä, ettei kuolema eikä elämä, eivät enkelit, eivät henkivallat, ei mikään nykyinen eikä mikään tuleva, eivätkä mitkään voimat, ei korkeus eikä syvyys eikä mikään luotu voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, joka on tullut ilmi Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Aamen.